Joo, elikkäs tota noin, ruokitaan nyt mun kalat ja mä puhuin teille, että näytetään sitä akvaarioa, niin nytten kalat on vähän levottomia, kun mä laitoin siihen kuvaustelineen, niin tota noin, he vähän nyt ihmettelevät. Oho, loiskahti. Kun he hämmästelee nyt sitä kuvaustelinettä siinä, että se on se ongelma tosiaan. Niin, kattokaa nyt kaloja sitten siinä. Siis mulla on paljon uusia kaloja tuolla. Että siellä on aika kova kuhina. Mä en tiedä tulevatko he nyt syömään, kun he tuota kuvaustelinettä aristelee. Aristelee tosiaan. Tulevatko syömään? Niin. Siellä on nyt muun muassa sitruunatetroja, uusia kaloja. Ja sit parvien koko ajan kasvatettu ja uusia rihmakaloja. Ja sit siellä on semmosia niinku piikkisilmä vai mikä se nyt oli. 5 tai 6 semmoista matomaista monnikalaa ja mä en ole siis nähnyt niitä sen jälkeen, kun mä ne tonne altaaseen pistin, että ne piilottelevat siis niin hyvin, niin järjettömän hyvin tosiaan piilossa ovat, että tuo akvaario ja sit siellä on tommonen viikinkilaivakin on tossa uusi ja uusia kasveja, anteeksi. Joo, he vähän pelkää, kun mä nyt kuvaan tässä, he ihmettelee tätä touhua tosiaan, mutta siis tuo, mun piti sanoa siis siitä, että on nyt vähän levoton olo tosiaan, että nyt on alkanut varmaan ne vieroitusoireet tosta vapesta tosiaan vähän ruhtinaallisemmin ja siis aika levoton olo ja nälän tunne on lisääntynyt. Ärtynyt mä en nyt ainakaan ole tässä tällä hetkellä ja vähän ehkä huimaa ja ehkä vähän päätäkin särkee, alkaa pian särkemään varmaan tai jotain vastaavaa, en tiedä, että huimaa nyt ainakin on tosi levoton olo ja mä en pysty oikein nyt keskittymään mihinkään, kun en mä muutenkaan pysty keskittymään mihinkään ja nyt vielä vähemmän pystyn keskittymään mihinkään. Että hyvänen aika sentään. Alkaa varmaan tulee nämä viakkarit nyt hiukan tässä tulille, että 4K:na ette olekaan noita mun kalapuikkoja ne saaneet nähdä. Niin mä ajattelin, että voidaan vähän kuvata lähemmin heitä vielä. Tai no mä en tiedä, että ehkä se on hyvä, ihan näkyy hyvin noinkin. Sitruunatetratkin näkyy siellä ja tota noin, niin näkyykö monnisia yhtään touhuumassa. Monnisiakin siellä on aika paljon, mutta ne monniset nyt, tuolla ne häärää. Tuolla monniset häärää. Mut mä en oo tosiaan nähnyt yhtään niitä piikkisilmiä. Niitä matomaisia semmosia kaloja, millä on viivakuviointi. Käärmeen matomaisia kaloja, niin pohjamonnisia, niin mä en ole nähnyt yhtään niitä sen jälkeen, kun mä olen pistänyt ne tonne altaaseen, että ne piilottelee siis tuolla niin hyvin, että on naurettava tilanne, että sneak-leveli on niinku 100, niin kuin Skyrimissä sanottaisiin, että ei kyllä pysty näkemään. Ei löydy. Mutta tosiaan vähän levoton olo on nyt kyllä, että ja tosi voimakas niin kuin himo saada imasta asiaa sisään, mutta täällä nyt kestetään tää ja kuinka monta päivää tää nyt kestää ja kuinka voimakkaasti se tulee vielä ilmi, että sitä tässä nyt vähän mietiskellään ja pelätään, että kuinka voimakkaaksi tää nyt vielä tästä tulee, että en tiedä sitten, että
kuinka monta päivää ja kuinka voimakkaana tämä menee, että kauanko tässä saa sit sinnitellä tämmöisissä oloissa, että koko ajan tekee mieli imutella menemään, että mielenkiintoinen juttu. Mutta hei, siinä tosiaan on meikäläisen kaikki uusia kaloja ja uusi niinku setti, miltä akvaario näyttää. Että kaikkea hyvää kaikille, tämmönen akvaarion ruokintavideo ja sitten tosiaan niinku meikäläisen viakkarit vähän, että kädetkin tärää, hyvänä aika sentään, jestas terisen.